Hetkone, eikä se... No niin, morjesta vaan kaikille, ja olisi taas Champin pelaamisen aika. Joukkueessa ei ole kyllä tällä viikolla isoja muutoksia, että Säkitsin 88 kapteenikortti tullut tonne kolmoseen, kun sai toisenkin ilmaisen niistä tavoitteista, mitkä on siellä, mitkä haasteet onkaan, tai tommoset. No tavoitteet nimeltä taitaa Suomella olla, ja Selänteellä olisi uppi, mutta en ala uppamaan, koska vaihan sen suoraan Lemiöhön, jonka mä saan ihan pian hommattua tohon, joten ei mitään järkeä lähteä enää tuhlaille powerup-kolluja. Terävänne saa upin tänään vielä 88 tossa, kun teki maalin. Eikä tässä, lähdetään pelailemaan. Meillä on ottelija vastaan, tulee Ikone 2004, Devin Lahti, Gretzky, Pettersson, Crosby. Säkitsi siellä sentterinä näköjään. Sänähän ei maistu. McDavid ei hyvällä liikuttelu saada. Ja Modano ei. McDavid saa blokattua. No nyt on maali. Ei se veskari blokkaa sen. Mitä? Ei maistu. No nyt maistu. Ei, McDavid ei halua putota takiksilta. Ja Poken jälkeen vihulle pomppaa eka vetopaikka tähän peliin, ja sehän on maalissa, totta kai. Ja sieltä toinen. Ai ai, mä en... Jollain takapokalla se otti pois, ja sitten kiekko uuni. Näin helppoa se on näköjään. Onko rankkari? Onhan se. Ei käännä rystylle. Miten ei muka käännä tosta? Ikinä varmaan noin käynyt rankkarissa. Jaha, se vaan polkee Crosby. Otti väärän hyytsi haltuun. Crosby vielä pari pykälää hitaampi kuin toi Luke hyytsi, mutta ei se käänny siinä, niin minkä teet? Ilmanen läpäri ja ilmanen maalivihulle. Ihan niinku, joo, minkä teet? Teemu ei saa kunnon vetoa. 3-0 tappiolla ja vihu on 3 kertaa päässyt mun alueelle tässä pelissä. On taas kyllä aikamoista, mutta joka kerta on YV-hyökkäys käytännössä, kun pääsee. On taas hankalaa sen takia. Ei maistu. Sänähän ei. On se oltava jo. Ei, kyllä Flöri ottaa näköjään kaiken kiinni. Joo, sieltä. Pomppii, pomppii taas. Laitappa siitä Säkitsi. Eka peli, eka maali. No puolet pelistä mennyt ja saatiin eka maali sieltä vasta nytten, mutta annetaan nyt paukuttaa näitä. Kyllä mä nyt pääsen paikalle tätä vastaan ihan koko ajan. Ylivoimaa. Nyt vois kaventaa peliä vähän vielä. Makar ei. Laitappa sieltä. Teemu. Hetken saa kyllä pyöritellä, niin kuin se paikka tulee. Katsoppa sieltä. Ja näin pelitasoihin vielä. Jälleen Säkitsi. Näköjään on hyvä kortti. Siis pääskö vihu kerran tässä erässä mun alueelle? No, joka tapauksessa nyt tein itse 3 maalia. Peli on 3-3. Sitten kolmanteen erään ja samaa vaan mitä kakkoserässä, niin eiköhän se voitto sieltä tuu. Jahanaa. Ja pakotusta. Ei se veskari. McDavid. Ja kyllä. Tuosta jos pääset laukomaan McDavidin, niin kyllä se on melkein aina maali. Huhhuh, Säkitsin veto on kyllä paha kans tosta. Ai ai, sain muka syötä vielä. Haloo, Kinnoni. No niin, saisin sen kiekon vielä. Ei se saa muka kiinni vielä. No siitä. Mitä? Olisiko se pokella siihen vielä? Ja maali. Kyllä, Shanahani, make it snappy. Kuznetsov. Pilkku jälleen. Mitä siinä tapahtui? Yritin hullua lämärikikkaa. Sitä ei kyllä tehdä, jos lennellään tuo samalla. Aikaisemmasten tehnyt oli kyllä harvinaisen rankkari, mutta katsotaan nyt. Hetkonen, lukee ihan täysin. Vihu alistaa rankkareissa. No, sentään jossain. Ei. Olipa surkea puolustamista. Vihu on tehokas.
jännästi kyllä sai vielä niin takatolpan kautta se laittoi sisään. Aika pienestä kulmasta, mutta kyllä nyt tosta tulee maali joka kerta, jos pääset. No, Vihulle annetaan ilmanen maali taas. Ihan turhaa. Ei siitä tuu jäähyä. Mä painoin sitä bumppiahan. Siis siinä on maali edessä. Ottaa sen noin pitkälle vielä. Tai no, yritin laukua, mutta niin. On näin kyllä hieno jäähyä. Varsinkin kun mä painoin sitä vetoa vielä siinä niin kuin suoraan kassarin edessä, niin 3 metriä kauempana sitä bumppaa vielä, kun mä oon vaihtunut sen pelaajan pois. Tihulle mahiksi vielä tästä. Messieri, ei. Sänähän ei millään läissillä. Ja sänähän ei maistu. Hetkonen, mitä tapahtuu taas. Ei sillä kunto onneksi. Hullua puolustamista Vihulta. Vihu luovutti. No, ei siinä ollut aikaakaan. Nää siellä oikein tehdään. 3-0 Vihu vielä palasi vähän aikaa, mutta nopeasti se muuttuu se peli. Kun alkaa koneet käynnistymään. Aikamoinen hyökkäily aika. 17 minsaa. No, ehkä aika peruskin näistä sämpeistä, kun miettii. 5-4 voitto, aika tiukka peli oli loppujen lopuksi. Vihu oli tehokas. Eikä tässä mennä toiseen otteluun. Randy Rolex, Jose Asittauver, Hyytsi 92. Nyt toi alkaa olemaan toi Hyytsikin X-Factori. Aika älytön kortti, että se olisi kyllä kiva saada. McDavid läpi. Eikä maistu. Miten ei muka tuo mennyt? No tää menee. Läpäreistä ei kyllä tehdä. Ei millään. Tuntuu, että joka kerta kun menee liian lähelle, niin sit se osuu siihen veskan mailaan tai johonkin. Ja, niin sit on vähän pakko yrittää kauempaa ja eihän näköjään mene nekään. Sit menee prasuun, niin jokainen menee maaliin. On toi kyllä mielenkiintoista. Ja sieltä, ei, miksi nyt meni Orrille? Kinnellä sun tyhjempi maali. Yrittää etukulmaa. Hetkonen tolpassa. Teemu ei millään. Ei, ei kelpaa. Mitchell ei, yritin takakulman vielä siirtää. Missä on kaikki pelaajat? Ei ne osaa luistella alaspäin näköjään. Ja Pattia. Ja Makar coast to coast. Klassista Makaria täällä. Oh, miksi mä katsoin, että se oli lefty? Hetkona mitä pomppi. Ohjaappa. Ei omaa jalkaa. Hetkone, eikä se... Ai ai. Botti oli liian kaukana sieltä toiset tolpalta, ei kerenne enää puolustaa. Vihu alistaa. Painaa vaan 3:lta. Se Orri lähti eka tossa. Mudano, hetkone. No ei mihinkään. No siitä, ei. No siitä. Mitä? Miten ei tostakaan saada? No sieltä. Tota tyhjempää maalia ei voi saada kyllä enää. Ja Vihulle vähän tonttia. Messieri. Ja Messierihan laittaa. McDavid irti. Ja näkee, että se ottaa veska haltuun, mutta ei silti saada maalia. Ja häkissä. Ei maistu. Hyytsi. Menisikö se takiksella tuolta? Ei se mene. Hetkon, semmoista. Ahaa, Vihu kuittasi yhtäkkiä. Ei se kyllä tossa koskenut pitkäaikaa kiekkoa, olisi voinut tehdä vaikka kuimmat maali lisää. Mut kun ei maistu, niin ei maistu. 17 laukasta 3 maalia. No, ehkä seuraava peli jo aukeaa maalihanat vähän paremmin. Paikkoja kyllä oli tossa ihan älyttömästi taas tehdä. Kolmanteen otteluun meillä löytyy vastaan Vertigo Setti. Pointtia, Hedman ja Bobrovskia. Ei ainakaan overalleltaan ollut niin hulluja. No pointti 89 on kyllä kova kortti. Ja oliko muuten kaikki Tampan pelaajia? Point, Hedman, Vasilevski. No kyllä, ainakin tossa. McDavid, Raisaittel, Kinnonen kumminkin ykkönen. Voi että... Okei, tosta tilanteesta jää selvää. Läpi vaan luistellaan. Onko pakotus? Onhan se. Ja sieltä teukka. Ei maistu. Bobrovski on hyvin mukana. Ja ohjurilla sieltä.
Hisier, ja kyllä Hisier laittaa nelosketjusta. Luottopelaaja. Ja onko molemmat hyytsit syöttöpisteellä? Taisi olla. Ainakin sieltä tulee pistetä niille. Olipa surkea jää. Pitää vielä hyppiä sen jälkeen. Ai ai. Aivan älytön poke. Mitään järkeä. Noinkin välillä näkyy konnektavan vihuilla ainakin. Hetkona tuoni jäähy tosta. Luisteli suoraan vaan päin. Nyt on vihuilla ainakin tontti. Ei tiedä kyllä vihu itekään mitä tapahtuu tällä kentällä. Hetkonen, saa taas tosta. On kyllä jännä miten noi katkoi noi veskasijoitus tolleen hassusti. Ai siis soitosta jäähyn. Mä en edes huomannut, että se olisi osunut käsille. No kelpaa mulle. Teuvo ja snapilla pamauttaa sinne taka-alaseen. 3 laukausta mulla koko pelissä. Ja aikaa lisää. Ja hyvät lisää. Ahaa, se riitti vihulle. Eikä tässä. 4. ottelu. Ollaan näköjään paanasia tässä pelissä ja vasta löytyy Xibal 75. Panarin point Lidströmi. Modano ei maistu. Por, tolpas taitaa olla. Messier, ja sieltä. No se ei, se vihu ei kauan jaksanut katsella tota toimintaa. 5. ottelu, eikä tässä muuta. Meillä on otteluja Anton Lund, vaikka siinä toi X on, mutta tää on taitava kaveri. Shanahan, Messieri ja Modano siellä ykkönen, aika kova. Ai ai ai, kyllä siinä pokella taas osuttiin kiekko, mutta ei auta. Sieltä sit jäähy tulee loppujen lopuksi. On tuo Lemio kyllä inhottava. Katko, nyt ei, se oli Hyytsi, ei se katko. Luke Hyytsi 85 puolustustietoisuudella. Toi on se ollut paha siinä. Räpillä hetkonen. Missähän mun kaikki pelaat taas on. No onneksi katkoa toi bot. Ei maistu. Jälleen sama homma. Poketin ihan turhaa. Turhaan tossa. Yksi pakotus on toinen maali. Ihan ilmaisiin maaleja. Hetkonen. Trukuleen siellä taklaa aika. Tapahdu mitä. Onneksi nyt käyn hoitaa tuon, mutta aika mielenkiintoista. Ei mene orilla Heatseekerillä. Ärsyttää vielä 2 tonttia 2 maalia. Pitää tehdä itse maaleja, ei tässä muuta auta. Hullu poke. Teukka ei maistu. Ihan sairas katko. Menisikö se? Ei. Huhhuh. Siis botti, miksi sä voinut katkoista syöttää, vaan sen pitäisi ottaa jäähy tosta. Tommonen hidas syöttö tonne takiksille pidetylle kaverille, niin botti ottaa vaan jäähyn. Ai ai. Kyllä mä sen laitoin sen botin siihen viereen, mutta ei. Sain sen vetettyä sit jaloista. En mä ite edes yrittäis varmaan, että ois botti noin hyvin tossa kiinni siinä vetolinjalla, mutta ei. Kaveri laitto. Vihu on ollut tehokas, ei täs muu auta. Itellä ei oo kyllä ihan hirveesti vetoja ollu. 3 maalia pitäis tehdä. Morano ei siitäkään saa. Ei mihinkään. Ei näillä. Että kun se vaan pomppii takas koko ajan. Just tähän malliin. Ei oo hyreillä. Joo, semmonen pomppu, sit siellä yks makoilee. Ei maistu. Ei noilla. Pakko olla vaan aggressiivinen, vihu pääsee tommoselle vetopaikalle koko ajan. Siis vihu taklaa ton mun botin tonne paitsi, eikä tuu ees jäähyy. Kiva. Ei maistu, sai ihan täydellistä pakotuksen vielä tonne. Vihulla oli tommosia 12 pelissä, ne on molemmat mennyt sisään. Ei mihinkään. Joku se jää koko ajan. Ihan mahdoton tehdä mitään se joka vedon jälkeen jää sille. Tai menetyksen jälkeen. No siit, hetkonen.
Tää ei nyt ei halunnut, että mä teen maalia tässä pelistä. Semmosta tällä kertaa. Silloin oli oikeesti kahteen erää, kaksi maalintekopaikkaa tyyliin, mutta niistä teki. Vai kolme jopa. Oli kyllä kolme maalintekopaikkaa kahteen erää. Sillä se hoiti tätä homma. Mä en saanut mistään sää. Ei mulla kyllä paikkoja ihan liikaa ollut, mutta enemmän kuin sillä loppujen lopuksi. Saisin semmosia puolikkaita vetopaikkoja tossa, kun oli pakko olla aggressiivinen. Tää on kyllä paha, kun antaa johtoa semmonen näissä. Vieläkin jotenkin hassuu tää 1v1 gameplay. Tää menee niin kuin randomilla nää pelien tulokset. Katsotaan nyt vielä tää. Eli sieltä lähtee. Poke on siinä ihan niinku täysin. Ei silti. Ja kroppakin on siinä välissä, mutta ei. Kyllä se sit saa sen. Näin. Siinä oli kyllä hyvin. Ite en ois laukunut edes tohon, koska se oli niin hyvin siinä peitolla. Joo. Tää on kyllä vähän nihkeä tulla tämmösiä pelejä. Ei vaan niinku yhtäkkiä. Ei saa maaleja. Ehkä se sitten aukeaa, kun saa sen Lemion joukkueeseen. Tuntuu kaikilla olevan se. Mutta joo, ei kai tässä. Se on ensi kertaan. Kiitos kaikille, jotka katsoi tämän videon. Ja se on moro.